Hei te, Auttistinen opettajakanavan tilaajat ja katsojat. Tässä itse Auttistinen opettaja taas äänessä. Ja mulla oli semmoista asiaa vaan, että olen nykyään vehnälle sekä maidolle allerginen. Maidolle siinä mielessä, että en pysty juomaan lehmän maitoa ilman, että tulee ripuli. Ja vehnän kanssa se sama juttu. Että varsinkin se gluteeni niin tekee sitä allergiareaktiota silleen, että ripuloin huomenna aamusta, jos olen vaikka eilen illasta syönyt jotain vehnää sisältävää, joka sisältää gluteenia. Eli olen vehnän proteiineille allerginen. Joo, toi maitoallergia tuli aiemmin, mutta sitten tämä vehnäallergia-epäilys ja toteamus siinä mielessä, että mä oon pitänyt vehnätöntä viikkoa ainakin nyt yhden kerran. Ja on sen vehnättömän viikon jälkeen ollut koko aika vehnättömällä. Ainakin melkein. Lukuun ottamatta joitain muutamia erehdyksiä tilauksissa ja sitten kokeilua tuolla tämän talon tuolla yleisissä tiloissa, kun syödään ruokaa. Joo, semmonen juttu. Sitten vielä ostoksista vähän. Ostin pitkästä aikaa leikkeleitä. Kyseessä on ohut kananleikkele. Semmonen yksi pakkaus. Ja sitten ostin myös semmoista kuin Marabou appelsiinikrokantti suklaalevy. Eli Marabou appelsiinikrokantti suklaalevy. Semmonen. Mitäköhän vielä? No eipä tässä muuta tuu mieleen, joten vai tuleeko? Eipä tuu. Itse asiassa toi vehnäallergia homma, niin mä oon huomannut nyt, että huomasin sen ensimmäisen kerran joku noin 2 kuukautta sitten, että aloin ripuloimaan jostain syystä. Ja se osoittautui vehnäallergiaksi oman diagnoosini mukaan. Mutta lääkärin diagnoosia en ole vielä kuullut, vaikka olen käynyt tuolla Omakannassa, johon pystyn menemään, koska olen täysi-ikäinen, enkä alaikäinen, tai ainakaan sen verran alaikäinen, etten pystyisi käyttämään. Tosin se kyllä vaatii mobiilivarmenteen tai pankkitunnukset, että pystyy kirjautumaan sinne omalla nimellä tai omilla tiedoilla. Hei vain, tässä Auttistinen opettaja editoimasta vielä. Tuossa huomasin, että en sanonut, että sitä pystyy käyttämään toisen henkilön asiointiin. Että semmonenkin juttu, että jos on vaikka huoltaja ja haluaa katsoa alaikäisen lapsensa tiedot, niin sekin on mahdollista. 1. heinäkuuta 2024, kun tein Snap-videon, missä sanoin, että huomasin maitoallergian, niin siitä kuukausi taaksepäin olin huomannut, että aloin ensin ripuloimaan laktoosista, mutta se sitten johti siihen päin, että, tai siis, mitenköhän tämän sanoisin, se eteni siihen, että minulle tuli maitoallergia. Eli en pysty lehmän maitoa juomaan, ainakaan täällä Suomessa, mutta sitten maailmalta en tiedä, koska en ole koskaan matkustanut. Tai muistan matkustaneeni maasta toiseen ja testannut siellä olevaa maitoa, josko se sopisi.
Mutta nyt tämä saa olla tässä, tämä video, äänivideo. Joten ei muuta kuin hei hei teille katsojille ja kuuntelijoille. Ja niin, tämä oli äänivideo. Unohtu taas sanoa se aluksi. Mutta nyt ei ole enempää asiaa, joten hei hei ja uuden videon pariin, jos sellaista tulee jo joskus julkisena, tai siis julkiseksi. Hei vain. Tässä autistinen tubettaja. Vielä tälle lopuksi haluaisin sanoa, että en usko tuohon väitteeseen, että ripuleja ei tulisi, jos juo toisen maan lehmän maitoa. Että silloin on allerginen kokonaan maidolle, jos tulee allergiseksi maidolle. Mutta nyt tämän videon osalta hei hei!